Toisella oppitunnilla perehdymme yrittäjän lakisääteisiin velvoitteisiin, kuten verotukseen ja vakuutuksiin. Jokaisen yrittäjän tulee pohtia esimerkiksi omaa sosiaaliturvaansa. Yrittäjäeläke on pakollinen vakuutus, joka toimii myös perusteena yrittäjän sosiaaliturvaan. Jos sairastut tai jäät esimerkiksi perhevapaalle, on yrittäjäeläkkeen maksun perusteena oleva työtulo sosiaalietuuksiesi peruste. Oppitunnilla selvitämme, mitä työntekijöiden palkkaus yritykselle maksaa sekä miten yrittäjä saa yrityksestä itselleen rahaa omaan elämiseensä. Kaikissa yritysmuodoissa yrittäjälle ei voi maksaa palkkaa, mutta esimerkiksi osakeyhtiössä säännöllinen rahannosto on yrittäjälle ihan tavallista palkansaajan palkkaa. Näistä kaikista saat lisää tällä oppitunnilla.